laji. Uinti. Kilpailijat uivat reitin päästä päähän. Rautasimpukka odottaa maalissa. Ensimmäinen maalissa voittaa lajin, koko kisan ja rautasimpukan. Lähtölaskenta voi alkaa. 5, 4, 3, 2, 1. Hugo karkaa heti Pesolta. Hyvä, Peso. Pystyt siihen. Älä päästä Hugoa karkuun. Viimeksi sinulla kävi tuuri, mutta ei tällä kertaa. Oho, hyvä. Oi ei. Varo! Voi ei! Täällä tapahtuu kamalia. Quasi, mennään mahdollisimman lähelle ja vapautetaan heidät. Selvä, kapteeni. Onneksi Peso ja Hugo voivat pidättää hengitystään pitkään. Peso! Oi. Missä hän on? Onko hän kunnossa? Hugo, satutit eväsi, mutta se ei ole poikki. Tämä merileväside helpottaa oloasi. Kiitos. Mutta miten me pääsemme pois jäiden alta? Hyvä kysymys. Pelkään, että jos siirrämme yhtä lohkaretta, loput voivat pudota päällemme. Heidät on saatava ulos. Quasi, tee oktohälytys. Oktonautit, lähtöaltaalle. Oktonautit, Peso ja Hugo ovat suurten jäälohkareiden vankina. Tuokaa kupit C ja D apuun. Tulkaa tänne suorinta tietä. Minäkin haluan tulla. Haluan pelastaa veljeni. Ei, Pinto. Tämä tehtävä on liian vaarallinen. Voit auttaa jäämällä tänne huolehtimaan äidistäsi. Alahan tulla, Pinto. Oktonautit, tämä tulee olemaan haastava tehtävä. Meidän on poistettava nämä jäälohkareet yksi kerrallaan, jotta koko kasa ei romahda Peson ja Hugon päälle. Piivi, aloita tuosta. Selvä homma, Kapu. Ei hätää. Oktonautit pelastavat meidät. Olen pahoillani. En saa otetta noin suuresta jäälohkareesta. Käytämme siis kupseetä. Varovasti sitten, Shellington. Selvä. Ja viimeinen. Varovasti. Peso! Hugo! Oletteko kunnossa? Olemme. Vähän on ahdasta. Pinto, mitä sinä teet täällä? Anteeksi, kapteeni. Halusin vain auttaa. Mutta minä vain sotkin kaiken. Oi, Kamu. Lohkare on tiukemmassa kuin ennen. Eikä meillä ole köyttäkään. Kuulitko sinä? Miten he voivat poistaa lohkareen ilman kyyttä? Hyvä kysymys. Hetkinen. Nyt keksin. Kapteeni, minulla on ajatus.